Anton Bright, pitkä talvi alkaa olla ohi ja sunnuntaina alkaa kausi Tammelan stadionilla. Aika odottavat fiilikset varmaan just nyt. Joo, kyllä tätä on odotettu. Pre-season on tuntunut aika nopeeltakin itse asiassa, kun en tiedä mistä johtuu, mutta kyllä sitä niin kuin kautta aina odottaa. Ja iso esitys on meillä edessä ja varmaan odotukset kaikilla aika korkealla. Niin ollaan tehty töitä eteen ja nyt on meidän kohta näyttää, sit, mistä meidät on tehty niin sanotusti. Nyt on reenattu ihan viimeiset ajat kaupissa. Mites tässä on niin kuin kauteen ihan viimeistely sujunut? Ihan hyvin. Kokonaisuutena ollaan onnistuttu. Vielä varmaan pieniä viilauksia joutuu tekemään ennen myös ensimmäistä peliä, eikä varmaan valmistuote ole ihan niin kuin ekaan peli vielä. Ihan priimaa, mutta hyvät lähtökohdat innossaan on kyllä. Muuten tuossa talvella on ollut pikkusen haastetta, että on ollut pelaajia paljon poissa treeneistä, sairastelua, pientä vammaa. Miten se on sun mielestä vaikuttanut valmistautumiseen? Totta kai vaikuttaa. Me ollaan otettu vähän tukijoukkoja myös kakkosjoukkoista, mikä on auttanut meitä treenaa sellaisia taktisia asioita, mitkä tarvitsee paljon porukkaa. Myös sellaiseen yhteiseen kemiaan joukkuehenkeen tietysti vaikuttaa isommat poissaolot, mutta kyllä me ollaan suhtauduttu ihan hyvin tuohon ja reagoitu tilanteeseen. Mun mielestä me ollaan saatu ihan hyviä treeniä kumminkin alla. Tuossa oli muuten kapteeni äänestyskin kuuli ja ei varmaan yleisössäkään kukaan ylläty, että Anton Brightin nimi sieltä kapteeniksi löytyy. Se on taas kunnianosoitus joukkuekavereilta. Joo, kyllä pitää kiittää kaikkia äänestäjiä, että luottoa löytyy. Ihan rehellisesti voin kyllä sanoa, että en itsekään ollut niinku yllättynyt, mutta on se aina hieno homma. Kyllä mä niinku kunnialla tätä hommaa hoidan ja aina mullakin on niinku parannettavaa, että ei niinku, kukaan ei ole valmis koskaan. Niin pyrin antaa aina kaikkeni ja antaa aina lisää joka kausi, mitä pankista löytyy niin sanotusti. Kyllä vaan, ja se kyllä johtajuus näkyy kentällä ja kuulemma kopissakin mies on aika hyvin äänessä. Joo, se on aina tietynlainen erilainen persona tulee, kun on kentällä tai kopissa. Et ehkä joissain kaveriporukoissa mä en ole se äänekkäin tyyppi, mutta täällä tuntee sellainen, että on omalla mukavuusalueella, kun voi ottaa roolia ja vähän sitä johtajuutta. Ja se tuntuu omalta ja onneksi siihen on myös näköjään käyttöön. Se on aina tervetullut. Käännetään katseita tuonne sunnuntai-iltapäivään kello 13. On sitten kick-off Tammelan stadionilla. Odotetaan paljon yleisöä. Mitä fiiliksiä tässä kohtaa? No vähän alkaa kutittelemaan tuolta vatsan pohjasta. Se, että uusi stadion, hieno stadion, se on tietysti yksi elementti, mutta sitten se, että nyt rupeaa pelataan pisteistä, että se on niinku sellainen homma, että tästä ei ole enää sit niinku pakitettava, että nyt mennään ja katsotaan, mihinkä riittää. Kyllä luottavaisuusfiiliksi on, mutta ihan huikeeta päästä vihdoin pelaa oikeasti pisteistä. Ja yleisö on tulossa paljon. Me odotetaan, että nelinumeroinen luku eka kerran tästä mun uuden tulemisen aikana. Ja kutsuvieraita on paljon, kaupunginmerkkihenkilöitä ja muuta sellaista. Vähän uudenlainen tilanne koko hommassa. Joo, kyllä se on aina etulyöntiasema myös meille, että tulee porukkaa peleihin. Se on aina ilo pelata niin kuin katsojien edessä. Ja varsinkin tällä niin kuin kauden avaukseen niin voi odottaa paljon porukkaa. Ja toivottavasti saadaan hyvä esitys, että ei lähdetä niin sanotusti väärällä jalan liikenteeseen. Tuloksia on tässä merkittävä, mutta tietysti halutaan hyvä esitys saada ekankin peliin jo kaikille näytille. Joo, hyvä kun otit tuon jalkapallonkin tuossa esiin. Siirretään katsomusta vähän sinne kentälle. Niin mitä odotat, että sieltä tulee vastaan VJS nousia joukkoon, mutta mahtava kausi heillä eilen viime vuonna kolmosessa ja kakkosta pelannut viime vuosina myös. Joo, kokemukset menee sinne pari kautta taaksepäin, kun pelattiin niitä vastaan. Silloinkin meillä oli yllättävän paljon haasteita, ei nyt yllättävän, mutta joka tapauksessa haasteita oli. En usko, että se, että on voittajajoukkue kyseessä tai nousijajoukkue kyseessä, että sieltä yhtään heikompi vastustaja tulee. Mitään ei tule ilmoitteeksi tällä kaudella, pitää painaa hommia ihan sama kuka siellä on vastassa. Niin, jos mietitään, niin me ollaan ilman muuta hakemassa sitä sarjanousua. VJS:stä ei paljon voi sanoa varmuudella, mihin tulee sijoittua. Ja aika ympäripyörältä taitaa näyttää tuo lohko muutenkin. Joo, yllättävä tasainen. Se on tietysti vain hyvä puoli niin kuin urheilullisesta näkökulmasta. Ja niin kuin sanoin äsken, että mikään ei tule ilmoitteeksi. Kyllä tuossa niin kuin joutuu tappelemaan joka ikisestä pelistä. Ja varsinkin se, että kotipeleissä kun saadaan hyvä tulos, niin se kantaa pitkälle. Mutta no, mennään aina peli kerralla. Jees, näin me tehdään ja ekan kerran tosiaan sunnuntaina kello 13 Tammelassa siellä yleisö voi tulla 9 paikalle. Me ollaan tässä, kapteeni tulee paikalle. Jaa, voi olla, että aamupuuro syödään kyllä himas tällä kertaa. Et hyvä, että peli on aikasi, ei tarvitse liikaa jännittää, mutta mitäköhän mä veikkaisin.
varmaan siinä 11 aikaa. Ehkä siinä on varmaan aika safe. Mä heiluttelen sieltä kolmoskerroksesta, jos teikäläistä näkyy, ja ei muuta kuin tsemppii matsiin. Kiitos.